Mihin sä oot menossa? Kalas. Vaimo lähtee kalastamaan. Meillä menee kala. Tää on tavara. Pane se sinne auton Petoplaatan. takapenkille vaikka. Tää. Joo. Avat sinne peräkoslaan. Sinne pituussuuntaan. Toisinpäin. Kärki edellä. Nurkasta nurkkaan, muuta se ei onnistu. Tämä on vähän liian aikaisin tää. Katsotaan onnistuukohan laittaa. Kovasti hän yrittää. Hyvin se käy. Tulee vielä harjoittelemaan monta kertaa. Ei oteta kuin muutama vapaa. Kylmä laukku. Jäitä ja... Onko sä nyt valmis? Hän on ready. Ready. Tarviiko kypärän mukaan? Mitä toi?